Joo, Vespa tässä, morjes. Viime yönä avatus hyvin juttuja tuossa ennen nukkumaanmenoa. Päällä semmoinen myllertäinen kaikki fiilikset. Ja... Sitten mä rupesin miettimään, että mikä se on, ja sitten mä tajusin, että, se on, että mä stressaan niin tuo ihmisten kohtaaminen, naisten kohtaaminen muun muassa. Ja sitten mä rupesin käymään sitä läpi, että muun muassa tilanteita, kun mä olin tuossa torstaina, sitten olin tanssissa tuolla Fortessa ja olin muutamassa muuskin parissa sitten juomassa kokista ja muuta. Ja sitten kontaktia jollain tavalla, kun menee esimerkiksi tanssilattialla, niin siellä sitten katseet kohtaa ja tällaista. Ja sitten se tunne on kuitenkin todella semmoinen ujous tai semmoinen niin kuin vaikea lähestyä ja vaikea saada sitä hyväksyntääkin ja semmoinen ristiriitainen fiilis. Että kuitenkin haluaisi sitä hyväksyntää, mutta sitten ei uskalla. Ja sitten mä rupesin tunnustelemaan sitä fiilistä. Mä menin, niin kuin, että mistä tämä lähtee. Tämä on ollut niin kuin koulussa ja tämä on ollut, niin kuin, mä oon muutenkin ollut tosi ujo niin kuin lapsesta asti. Että mä oon niin kuin ujostellut mun sukulaisia ja kaikkia. Ja... Että jostain se tulee niin kuin syvemmältä. Ja sitten mä otin mun ystävän käteen, joka on nyt toisinpäin, tää edustaa nyt Suomea tässä. Tuossa on mä en tiedä kuivin se näkyy, mutta tuossa on 5 markan kolikko. Kolikko tuossa, mä oon laittanut tuohon 5 markan kolikon tuohon jutskaan. Ja sitten tässä on näitä, mutta täällä on sitten se Egypti-osa täällä niskassa. Nyt se on vähän lämmennyt, niin ehkä voi nyt näyttää sen sitten, mä käännän sen näin päin. Niin mä käytin tätä vähän niinku heilurina. Mutta ei sille, että heilu, vaan se mun käsi niinku meni tohon. Ja sit se niinku tuntui, että se antaa mulle energiaa. Ja sitten se niinku, sit mä niinku laskin sitä välillä maahan ja nostin. Ja, tai sille, että se niinku nyt se menee maahan. Että okei, tää on nyt se, että se haluu viestiä. Mun kai siinä on semmosia niinku, vähän niinku heiluri, että okei, vasen vai oikee. Että kumpaan puolella se rupeaa pyörii vähän samalla tavalla. Mutta toivon sille, että se muuttuu raskaammaksi tai kevemmäksi tai haluu johonkin suuntaan. Että se viestii vähän enemmän kuin kyllä jää esimerkiksi. Kun mulla on tuolla toi mun alttari, NS-alttari, missä on noita kiviä ja muita, niin sit se vetää väliin sinne, että okei, nyt mä laitan sinne tälle. Anyways, niin tuolta sitten mä rupesin kysellä ja sitten mä pidin tätä kädessäni ja sitten mä katson silmää ja sitten sieltä tuli fiilistä ja viestiä silleen, että mä puhuin itselleni niin kuin kolmannessa persoonassa samaan aikaan. Eli mun niin kuin syvin itseni, mun semmoinen, kun mä samalla meditoin, mä suljin silmät rauhoituin ja muuta, ja rupesin kuuntelemaan sitä vasta fiilistä, ja mä ymmärsin, että se tunne on, se on niin kuin kuoleman pelko, tai semmoinen hakatuksi tulemisen niin kuin pelko, ja se sitten mä ymmärsin, että mä oon myös, että kun mä huomaan, että esimerkiksi tulee sellainen kontakti tai joku nainen lähestyy, niin sitten siinä saattaa niin kuin ruveta pelkäämään tosiaan, tai pelkääkin monesti, ja sitten niin se sit saattaa esittää, että ei olekaan niin kuin kiinnostunut sitä naisesta, tai saattaa sitten ruveta niin kuin, niissä tilanteissa, niin mä lähden kohti, että mistä johtuu, mutta saattaa esittää, että ei kiinnosta niissä tilanteissa, tai saattaa niin kuin itselleen valehdella, että mitä ei tapahtunut tällaista. Eli se on jonkinlainen suojausjuttu siinä päällä. Mutta tämä liittyy tosiaan, niinku, tämä nyt aukesi tämä juttu. Eli kyllä se on siitä, että joskus on tullut hakatuksi. Ei tässä elämässä, mutta nämä kirjoitin sitten itselleni kolmannessa persoonassa sen mun syvimmän fiiliksen kautta. Ja mä tätä sitten käyn vähän läpi tarkemmin. Mä luen nyt tämän, mitä mä kirjoitin. Mä oon tosiaan Egyptissä siitä saanut paljon visioita, että mä oon siellä elänyt ainakin yhden elämän, luultavasti useampia. Egypti-elämässä tulit hakatuksi, ruoskituksi. Siellä saattoi saada turpiinsa. Tulla ruoskituksi, jos romanttisessa mielessä ilmaisi halujaan toisesta sukupuolesta, esim. Korkea-arvoisimpien naisista tai milloin mistäkin. Siellä oli paljon niitä NS-huoria myös. Saattoi saada, siis siellä oli siis näitä Osiriksen ja muiden hallitsijoiden, niin ympärillä sitten pyöri paljon niitä naisia, mitkä oli maksettuja.
Saattoi saada myös turpinsa, eli tässä se ongelma, että saattoi saada turpinsa tai tulla ruoskituksi, jos sit kiinnostui niistä naisista tai ilmaisi niin kuin mielihaluja tai tunteitaan. Saattoi saada myös turpinsa ja tulla ruoskituksi, jos naiset ihastuivat sinuun. Kun olit vääränlainen mies, sinun piti vain suojella korkeaa, eli ei hötkyllä naisten kanssa. Vaikka olitkin itse korkeassa asemassa suojelijana, olit silti orja. Olit ihastunut erääseen kauniiseen naiseen. Eräänä päivänä sinut ruoskittiin verillä ja luulit kuolevasi. Jäit kuitenkin eloon ja elit loppuajat huonokuntoisena sekä pelkäävänä. Eli toi, siinä ilmeisesti meni jotain luita poikki ja tämmöistä sit myös, että se ei ollut ihan kiva homma. Et koskaan saanut tietää, että ruoskittiinko sinut oman ihastuksesi takia vai sen takia, että sinun oltiin ihastuttu. Eli se, että olitko jäänyt kiinni omasta vai oliko toinen jäänyt, mikä se homma oli, sitä ei kerrottu. Et koskaan saanut tietää, oliko ihastus molemmin puolista, etkä uskaltanut ottaa selvää. Eli se, mä tässä kerrotaan kohta se keissi. Välttelit loppuajan naiskontakteja. Jos joku katsoi sinua päin, ettei edes halunnut tietää, oliko tuo ihastusta, ja jos huomasit merkkejä ihastuksesta, esitit kuin näin ei olisi, ja valehtelit itsellesi, että näin ei ole. Huolitit tunteesi, et uskaltanut ilmaista halujasi. Eli elämässä tuntuu, että tietyt kaavat toistuu niin kauan, kunnes ne käy läpi. Eli mulla on toistunut semmoinen tietynlainen naispelko, ihmispelko. Niin edespäin. Ja Turussa on ollut energiat myös vähän semmoiset matalemmat, niin tavallaan ne on se laittanut nyt kohtaamana. Eli tuossa on ollut tommosia tilanteita tuossa elämässä. Ja sitten ei, kun tämä tapahtui, tämä ruoskintajuttu, niin se ei selvinnyt. Tämä väkivaltajuttu ei selvinnyt, että olitko sinä. Oliko se sun sitä vai joku toisen sitä? Ja jatkossa ei uskaltanut sitten enää kohdata ihmisiä, vaan sitten aina niissä tilanteissa, kun huomasit, että okei, nyt on vaikka hyvä katsekontakti tai joku näinen lähestyys ajalla tavalla, niin sitten vetäydyt omiin oloihisi ja menit pois niin edespäin. Kun olit ihastunut johonkin, et tehnyt mitään, odotit vain, että nainen ehkä lähestyisi sinua, koska ehkä silloin et itse olisi syypää. Tuokin oli kuitenkin pelottava ja väkivallan uhan takia pelkäsit myös hyväksyntää naisten lähestymistä, koska sekin saattoi johtaa hakatuksi tulemiseen. Ristiriitaisesti pelkäsit hyväksyntää, mutta et myöskään halunnut tulla hylätyksi. Eli välisiin otettiin riskejä sitten, mutta se oli aina parempaa odottaa, että toiset lähestyisivät, ja sinä ei itse uskaltanut lähestyä, koska sitten se oli isompi riski. Sinun piti valita tulla tapetuksi tulemisen ja hakatuksi tulemisen välillä. Eli siinä oli vähän semmoista, että jos toinen lähestyy, niin ehkä sit saa vaan niinku turpaan, mutta jos itse lähestyy, niin ehkä sitten tapetaan, tai se on niinku raaempaa se väkivalta, jos itse lähestyy. Eli se oli, sit jos ihastui johonkin, se oli todella vaarallista, ja sitten piti valita sen välillä, että joku tulee hakatuksi, jos jää kiinni, niin joko tulee hakatuksi tai tapetuksi. Niin. Tai niin kuin siellä, että kun se oli niin lähellä, että melkein kuoli, niin se, että okei, nyt ei itse voi niin kuin lähestyä ollenkaan, koska sit se on niin kuin kuoleman peli ja se. Eli sitten täytyy ottaa, että toinen lähestyy ja sit se on ehkä väkivallan peli. Eli aika raaka meininki. Eli sitten jatkossa tuossa elämässä jonkin verran sitten odotti, että joku lähestyy sinua. Eli sinun piti valita tapetuksi tulemisen ja hakatuksi tulemisen välillä. Se oli kai helpompaa ajatella niin, sillä pelkäsit omia tunteitasi. Et voinut olla se, siis joka teki aloitteen. Silti samaan aikaan sinua pelotti se, että toinen teki se aloitteen. Se oli kuin kananmunan kuorilla kävelemistä. Olit ymmärtänyt, että jos toinen tekee aloitteen, on mahdollista, että sinut vain hakataan, mutta jos jäät kiinni omasta kiinnostuksestasi, sinut tapetaan. Tässä oli kuitenkin sitten semmoinen tilanne, että tässä oli katseet sitten kohdannut ja oli menty sitten sovittu tapaaminen ihastuksen kanssa. Olit sopinut tapaamisen yhden tapaamasi ihastuksesi kanssa, mutta kun menit paikalle, siellä odotti väkivaltakomppania, joka hakkasi ja ruoski sinut henkihieverin. Eli tämä oli se keissi
ilmeisesti mikä oli sit, kun tässä puhuttiin alussa näistä, eli tämä oli se, mä en tiedä, onko tässä ollut useampia kertoja, kun on hakattu, vai onko tämä ollut sitten se yksi ja ainut, mikä on ollut niin paha, mutta tässä on kuitenkin hakattu henkiheveri. Eli kun oli sovittu se tapaminen ja sitten, että okei, nähdään tuolla temppelin kulmassa silloin piilossa 3 aikaa yöllä tiistaina, niin siellä olikin sitten tyyppejä, mitkä hakkas. Sinulle ei koskaan selvinnyt tuo, miksi tulit hakatuksi ja ruoskituksi, kun melkein silloin kuolit. Niin se ei selvinnyt sitten myöhemmin ajalla. Et mietit, että oliko syy sinun vai naisen ja oliko ihastus molemmin puolista. Oliko nainen pettänyt sinut vai oliko joku saanut vihjeä tapaamisestanne? Tämä ei koskaan selvinnyt. Tämä oli semmoinen, mikä raasto kuolemaasti. Et saanut tietää, oliko tunteet molemmin puolisia. Tuo raasti sinua vielä sinun viimeisellä hetkellä, kun kuolit, vaikka olit suojellut aiemmin hengellesi Osirista. Äsken pidit kädessäsi silmää, joka muistuttaa tuosta ajasta. On aika jättää tuo elämä menneisyyteen ja muistaa, että omien tunteiden ilmaisussa ei tarvitse valita kuolemani hakatuksi tulemisen välillä, että niitä ei tarvitse enää pelätä. Eikä naisilta saatu huomio johda väkivaltaan. Enää ei ole mitään pelättävää. Päätit ottaa osan tuon elämän traumoista tähän elämääsi, jotta voisit puhdistaa tuon menneen raskaan energian, ja tässä ajassa teemme entistä enemmän trauman purkua. Niin sinä kuin me muutkin tähtisiemenet ja muut tällä planeetalla. Nyt on aika nauttia ja voit olla omassa voimassasi. Tämä on myös teille tämmöistä. Menneisyyden voimat palavat sinulle ilman traumoja. Muista, että kaikkien ei tarvitse tietää eikä ymmärtää, mistä on kyse. Ei tarvitse uskoa entiseen elämiin, se on ihan ok, jos oletko usko. Voit vapaasti jakaa tämän viesti, jos haluat, ja muista, että Egyptin voima on aina kanssasi. Sinun tehtävänäsi on nyt yhdistää omassa elämässäsi sekä osittain ympäristöösi Egyptin sekä Suomen energiat, niin kuin olet symboliseen koruusi tehnyt. Kunnioituksella syvä itsesi, Ra. Muista, että olen aina läsnä. Eli tuossa mä puhuin niin kuin vähän itselleni, mutta se on semmoinen syvä energia. Se on niin kuin kanavointia samalla. Eli tuossa oli toi, ei tarvitse enää pelätä. Ja se ei selvinnyt tuossa elämässä, se ei tarvitse selviä. Ehkä se henkilö on tässä elämässä vielä läsnä, mutta siinähän on tietysti, mä nyt kiinnostaa vaan noin vaihtoehdot. Siinä on se vaihtoehto, että joku oli nähnyt meidät. Tai yksi vaihtoehto oli se, kun mä olin, tai kun me sovittiin se tapaaminen, niin että siitä oli joku palvelija saanut sitten vihiä siellä sen naisen puolelta tai jotain, että se oli niinku sopinut sitä, että voiko järjestellä asioita, että hän pääsee lähteä sillä muuta, niin sitten se joku palvelija oli sitten kerättänyt sieltä korkeammalle, jotta oli saanut sitten massit. Se on mahdollista, tai mahdollista on se, että se nainen oli huijannut ja ei ollutkaan sitten kiinnostunut, vaan teki sitten tämmöisen kavalan teon, että kertoi siitä. Se jäi tuossa kalvaamaan tosiaan, koska se ei niin ratkaisut, oliko se molemmin puolesta. Ja sitten tämän jälkeen se kun tultiin hakatuksi, niin ei uskaltanut enää sitten selvittää noita kauheasti. Että vai siinä jotain juttuja oli jonkun verran, että sitten salas tehtiin kuitenkin, ei siinä, mutta se oli aika vaikeaa varmaan. Mutta joo, toi kyllä, en tiedä sitten, että niin kuin entistä elämän energiat, niin se, kaikki ei usko näihin tietystikään, se on ihan ok, mutta se, että mulle tämä energia on todellinen. Se, kun mä oon tuolla esimerkiksi pariympäristöissä ja sitten siellä niin kuin koitan esimerkiksi iskeä naisia, niin en mä hirveästi lähesty, mä en uskalla lähestyä, se on oikeasti kuoleman pelko. Että mä pelkään, että mä kuolen, jos mä lähestyn. Se on ihan sama pelko. Eli mä ymmärrän sen, että se on se energiassa just se. Sen mä joutuisin sanottamaan nyt. Ja sitten myös se, että he lähestyy mua, niin esimerkiksi jos mä tanssin, mä haluan, että mut nähdään tanssilattialla. Ja sitten kun mä katson, niin mä huomaan, että joku huomaa mut.
niin sitten mä katsoin aina pois, ja sitten mä tavallaan unohdin sen, niin kuin, tai niin kuin, pystyn, on enemmän ja vähemmän pystynyt vastaanottaa sitä, mutta se on aina ollut tuollaista, kun mä, ja se on sitten, siinä on se, että mitä sitten tapahtuu, no sitten mut hakataan, että se, niin kuin, että se tulee joku todella niin kuin, vaikea tilanne. Eli tuossa on ollut se kuolemanpelko ja sitten hakatuksi tulemisen pelko, ja se on sitten, no, sen takia ollut todella ristiriitaiset ajatukset, että haluaa huomiota, mutta sitten samaan aikaan pelkää sitä huomiota, sitä, niin kuin, että tollainen, mutta nyt mä ymmärrän, että ei se ole niin kuin, tämä ei ole se elämä. Tämä ei ole se elämä, mikä oli silloin. Mutta mä otin sen niin kuin selvittäväksi tänne nyt. Ja se, että eihän silloin nykyhetken kannalta mitään väliä, että pettikö se nainen, oliko joku nähnyt meidät, tai mikä se oli sitten se juttu siinä. Luultavasti se nainen oli myös ihastunut. Mä ajattelin, että se oli varmaan paljon loogisempaa, jos ne on niin kuin, tai ehkä siinä on tuossa tilanteessa sit sovitaan tapaaminen ja sitten ei mennäkään, jos myös ei usko. Niin kuin, koska sit silloin, sillä tavalla myös osoitetaan sitä kunnioitusta sitten sille Osirikselle tai muulle, että niin kuin ollaan lojaleja. Että, tota, niin. Että sekin on loogista, mahdollista. Mutta se, että jos näin on, niin mä annan kyllä sille anteeksi, että totta kai se oli vaikea elämä kaikille, tota, että siinä varmaan piti pettää välillä muita sitten, ja vaikka olisi halukin itse ihastunut, ne ei uskallettu sitten, ei menty sen mukana, koska ei voitu mennä, koska silloin oli tosiaan sitten kuolema oli vaihtoehtona monesti, varmaan naisilla se oli rankempaa myös se, sitten heidän, tai ehkä kaunit naiset sai vähemmän väkivaltaa siellä, että niitä käytettiin vielä sitten, en tiedä, mutta tota, anyways, niin ei se ollut mukavaa kenellekään. Ja siis varmasti on tämmöisiä ollut Egyptin aikoina, silloin muinaisessa Egyptissä, kun näitä jumalia siellä on palvottu ja erilaisia hallitsijoita on ollut, niin silloin on ruoskittu porukkaa ja on menty keihätten kanssa ja on menty miekkojen kanssa ja on ollut erilaiset asusteet ja puvut ja mä oon siitä paljon nähnyt tuota visioita ja unissa on näytetty ja tota on todella paljon on tämä Egyptin yhteys siis monien kanssa henkisten ihmisten kanssa, kun on jutellut, niin joka toinen sanoi, että on Egyptissä ollut. Että nämä myös yhdistää, että jostain syystä ne on tullut nyt Suomeen, että siellä on se, käsittääkseni Egypti oli todella vahvasti, se lähti sieltä se Atlantiksi energia. Ja jos se ei lähtenyt sieltä, niin se oli ainakin isosti mukana siinä. Että se on niinku, sitä niinku avataan nyt uudestaan Suomen kautta. Musta tuntuu, että sen takia täällä on niin paljon sitä Egypti-juttua nytten. Ja myös suomalaisia on mennyt sit paljon Egyptiin, ja siellä on myös sit sanottu heille suorat, hei, että sulla paljon tämä entinen elämä täällä. Ja sitten ne on niin on. Ja, tai niin oli. Ja tota, noissa tähteläisryhmissä myös moni on puhunut niistä, ja sitten kun on näissä Zoom-miiteissä ollut, muun muassa tähteläisten Zoom-miiteissä, niin siellä sitten on Egypti-tuntijoita, ja mitkä on sitten, heillä on todella vahvasti Egyptiin, ja sitten on tota, moni on tosiaan sielläkin puhunut entistä elämistä Egyptissä. Ja tota, tämä on nyt tämä juttu tässä, että tota, meidän pitää myös purkaa ne Egyptin energiat. Siellä on hyviä elämiä ja huonoja elämiä. Ja tota, ne pitää sitten ne, myös purkaa ne negatiiviset energiat. Ja tota, et niitä ei tarvitse kantaa, nämä entistä elämiä elämät. Ja se on tietysti ollut vähän haastavaa tässä elämässä, koska tämä maapallon teema on se, että me ei muisteta entisiä elämiä. Ehkä sen takia on myös osittain porukka tullut tänne, että ne halunnut niin kuin lähteä niin kuin nollasta liikkeelle, että unohtaa ne menneisyydet. Mutta se energia ei ole jäänyt taakse. Se energia on meissä, entistä elämää energiat on läsnä. Enemmän vähemmän. Niitä on, sit jos ne on käsitelty aikaisemmin muissa elämissä, ne vanhemmat elämät, niin ne ei tietysti ole sillä tavalla. Mutta tommosia on sitten jäänyt ja tota, toi mä saan nyt purettua ja ymmärrettyä sitä. Ja tota, aion tänään mennä tonne tanssimaan ja tota, tutustumaan ihmisiin. Ja nyt mä varmaan uskallan lähteä sit lähestymään naisiin, että en niin kuin sit jossain essopäissäni tai niin kuin kännissä sit tee sitä. Että menneisyydessähän mä oon sitä sitten tehnyt, että se on, ne on sitten auttanut jollain tavalla. En mä nyt enemmäkseen kännissä mä oon sitten mennyt juttelemaan jollekin miehille, nuorille pojille, miehille siellä niin kuin jakanut sellaista ja papoille ja kaikille. Niin kuin jakaudu sellaista positiivista energiaa, että hei moro, miten ilta mennyt ja muuta. Ja
nyt mä uskallan tehdä sitä naisillekin, se on se mun tavoite, että mä uskallan mennä juttelemaan naisillekin, niin tällä näin he tutustumaan, ettei tarvitse koko ajan olla se pelko persessä. Ja tota, niin, katsotaan miten tää homma nyt menee, mutta ei tarvitse muistuttaa itse, että hei, mä en kuole, mua ei hakata. Niin, ehkä vähän helpommin, ehkä helpommin lähesty. Niin tota, joo, tälleen. Niin tästä tulee todella hienoa, koska siis mun tunne jo, että se energia on minussa nytten. Eli mä voin mennä sitten ihan normaalisti, ja sitten kun mä tykkään jakaa hyvää energiaa, nyt mä voin tehdä sitä naisillekin, ja mä voin sitten olla se, että niin enemmän läsnä myös. Mä oon löytänyt sitä läsnäoloa nyt takaisin, ja tosiaan jatkossa selvinpäin pyörin, että nyt on yli kaksi kuukautta ollut tosiaan juomatta alkoholia, ja nyt tietysti ilman huumeitakin, mutta selvinpäin tuolla kahvia on välillä ottanut sen yhden tai kaksi parissa, mutta ja kokistaa, eli sokerikäänneessä, ja tota, siitäkin on tullut välillä aika raskat edelleen, kun on vetänyt pari kokista ja sitten litran mehua siellä, mutta tai se ympäristö on välillä, ja sitten kun valoa pitkään muuta, mutta anyway, se on. Ja tota, no huumeethän me jätin tuossa jo useampi vuosi pois, että niitä en ole. Mä tuossa nyt sitten varmaan kesällä joskus otin vähän kyllä essoa tuossa, kun menin baari, mutta en aio niitä enää ottaa myöskään, että ja sitten se oli tietysti, että mä olin kännissä, tai ottanut muutama oluen siinä ja sitten jonkun essoja. Pikkasen jotain ekstraa siis. On ne silleen, että ne on avannut niitä portteja, mitä sitten tota, ihmisen niin kuin, kemian kautta, sitten, mitä on niin kuin, mielessä ja tietoisuudessa. Ja niissä tunnetiloissa. Mutta se on hienoa, että nyt pystyy siihen, niin kuin, ja tulevaisuudessa aion pyrkiä tosiaan siihen, että selvinpäin avannut portteja. Tavallaan, niin kuin, että on käyttänyt niitä cheat-koodeja siinä pelissä, huijaskoodeja. Sitten sä päätät, että se peli on aika tylsä, jos sä käytät kukaan huijaskoodi, eikä se edisty mihinkään, se joudutaan sitten palaa pari leveliä taaksepäin. Niin tota, nyt niin kuin tosiaan mennään eteenpäin ihan luontaisesti omin voimin. Ja kyllä mä oon nauttinut, siis tossa viime viikonloppunakin, kun pääsin tamppaamaan kunnolla ja tanssimaan, siis, niin tota, kyllä se oli todella hienoa sitten sielläkin sit myös olla pelkästään siinä omassa olotilassa ja hallita sitä, että ei myöskään ole sitä kiinni, että lähestyykö muut tai onko pakko lähestyä, vaan voi vaan olla, tiedätkö, ja katsella bossina. Ja mulla oli sellainen bossiolo siellä oikeasti, että mä oon niin kuin, tiedätkö, mä vaan oon, tiedätkö, että mä en ole investoi energiaa siihen, että niin kuin myöskään silloin, että täytyisikö lähestyä tai lähestyäkö mua, tai, mutta silloin mä sain myös sitä hyvää katsekontaktia silleen, että enkä pelännyt niin paljon. Ja tota, mutta tuossa eilen tuli uudestaan ne pelot sitten taas, mutta nyt on purettu. Mä tiedän, mistä se johtuu. Mä tiedän, mikä mä osaan sanottaa sen energian. Niin tota, mä osaan myös kääntää sen nyt ympäri. Ja nyt se on sitten, niin tuntuu, että se on nyt jo puoliksi purettu. Tuossa hiukan itken, en paljon, mutta semmoista pientä kynä tuli silmään kyllä. Ja tota, ja sain purettua sitä, niin tota, näillä mennään. En toistele enempää tässä sen enempää itseäni. Nähdään tuolla Turun tota, yöelämässä. Käykää ihmeessä tanssimassa, koska mun mielestä se on elämäni ilo. On paljon frendejä, mitkä tykkää pelata biljardia, ja mun mielestä se on niin kuin, todella tylsää, että siihen niin kuin, aivot sulaa. Kyllä sitä pari peliä välillä kattelee, jos on hyvä seura ja muuta, mutta se ei ole niin kuin muu juttu, että jollain ne omat harrastukset ja se bilis on hyvä harrastus monille ihmisille. Mulla on se enemmän se tanssiminen ja sitten siellä on myös hyvä chanssi sitten lähestyä naisia ja muutenkin sitten ei tarvitse olla tanssilattialla, voi mennä sitten istumaan selkeä pöytään ja jutella siellä, mutta sielläkin tanssilattiallakin on hyvä lähestyä. Ja tota, siellä sitten monesti tulee niitä lähestymisiä myös, naiset lähestyy ja muuta ja nyt ehkä sen uskaltaa vastaanottaa sen energiankin sitten paremmin. Ja eilen sitten myös mä ymmärsin sen, kun mä toistin aina, niin kuin, mä olin niin kuin joutunut pakottaa itseäni toistamaan, että niitä positiivisia juttuja, että olihan tuossa ilassa, että ne oli hyviä katsekontaktia, toinen aina lähestyi silloin pikkasen, ja sitten mä menin pois jo täällä, tai niin kuin juttuja, että menikö mä silloin pois, mitä siinä tapahtui, mutta täytyy taas miettiä itseäni. Niin siellä oli tanssilattialla, että yksi nainen lähestyi, se on se välin basic, että naisilla on se, että tota, ne tulee tanssia sun eteen, niin kuin todella eteen, niin kuin selkä edellä. Ja sitten saattaa olla se, että ne tulee siihen eteen, ja sitten oho, niin kuin, tiedätkö, silleen vähän niin kuin, tulee syliin suoraan.
niin tota, näitä on, ja sitten tota, sit on niitä, jotka seikkaa suoraan persettä. Niitä on harvemmin, se vaatii aika paljon pokkaa, ja sitten että tulee suoraan siihen seikkaan, niin kuin hinkkaa itseään. Tota, no on kyllä hauskaa keissejä. Tota, niin, niin, tota, niin eilen oli se, että vähän horjahti päin siinä vahingossa, tuli just siihen eteen, ja sitten oli, että huomasi, että katsoi sieltä vähän kauempaa. No aika se päivä lähestymme tolleen ujosti lähestymme. Tota, niin, niin, tota, niin sitten mä eilen kävin niitä läpi muistuttelen, että hei, kyllähän nämä tykkää musta. Nehän tykkää musta. Mä oon koko ajan ollut sellaista, niin kuin ajatellut, että ei ne, niin kuin, ei ne tykkää musta. Että, niin, että mun pitää jotenkin kaivaa ja luoda ja itsestäni niin kuin sitä energiaa jotenkin. Sitten mä mietin, että eihän se ole ihan luontaista. Se on aina ollut niin, että niin kuin, sit mä, tai sitten hei, että nehän tykkää musta. Niin kuin sitten mun palo, tai vaan, että siistiä, että niin kuin, näinhän se on, tiäksä. Että mä oon jotenkin ajatellut, että ei ne tykkää musta, koska se on ollut se suojeluvaisto päällä, että mä oon niin kuin aina ne vetänyt niin kuin sivukappaa ne hyväksynnät, tiäksä. Se alitajunta on ollut siinä niin, kuin niin vahvasti siinä se kuolemanpelko, se suojelus, että on pitänyt niin kuin itselleenkin tavallaan valehdella jopa alitajuisesti, että semmoista ei ole niin kuin, semmoista hyväksyntää ollenkaan. Että sitä pitää aina lähteä niin kuin nollaksi. Mutta joo, kiitos teille. Koruja saa muuten, on tosiaan tämä itse tehnyt, tuolla skl-kauppa.etsy.com, siellä on niitä, mä lisäsin sinne se lohikärmekoru myös, jos jollain on esimerkiksi entisiä eläimiä tuolla Kiina-Japanin suunnilta, lohikärme vetää puoleensa, niin siellä on, mä en nyt näytä sitä koru tässä, minkään katsoa sinne skl-kauppaan. Siellä niitä on, ja tota, mun on tossa, oliks mun tossa vielä jotain, mitä mä en ole kuvannut, on tossa noin pääkallokin. Eli tota, se ehkä sitten jossain vaiheessa menee jollekin, niin, ehkä, niitä voi käyttää myös tuohon työskentelyyn, jos vetää puolensa tuolla tavalla, että niitä voi käyttää heilurina, ja ehkä saatte samanlaiset energiat sitten, niin jos on niin vahva entisen elämien juttu siinä tota, joku Kiina-Japani-jutska, missä on lohikärme vahvasti, niin, tota, niin ehkä semmoinen joku on just sulle niin kuin tämä on mulle. Tämä niin kuin vetää puolensa, siis tämä on niin kuin magneetti mulle, tiedätkö? Ja mä tein tämän joskus sillä, että mä ajattelin, että mä myyn tämän, mutta tätä mä en ole myymässä, en edes 9000 euroa. Eli tämä on, niin on mun työkalu, tämä on niin kuin kultaakin kalliimpi. Ja tässä on tosiaan sitten nämä molemmat energiat, että täällä on tämä Suomen energia. Toi nyt näkyy vähän huonosti, mitä se on. Ja sitten on tämä Egyptin energia. Ihana kuin tämä lämpöstä, tämä on ihan todella kuuma nyt, kun tämä on ollut täällä niskassa tämä osa. Ja sitten toinen tulee niskaan ja sitten se on vähän kylmä, se on lämpö. Eli se energia myös kiertää, että tämä on niin kuin toroidi, eli siinä on plussa ja miinus tavallaan, ja sitten ne vaihtaa myös paikkaansa, eli se on ehkä sitten joku superkonduktori, mikä se on sitten se termi. Eli nyt kun toi rupeaa lämpää ja sitten tämä rupeaa kylmeneen, niin sitten tästä tulee miinus ja plussa, niin ne niin kuin vaihtaa paikkaan silloin. Ja tota, ihmisessäkin on plussa ja miinus. Plussa ja miinus. Ja aivopuoliska on plussa ja miinus, ja sitten jalat on plussa ja pää on miinus, miten päin se menee, mutta se kiertää ja sitten meidän sydämessä on myös se magneettikenttä, mikä kiertää. Niin tota, tässä on todella magneettienergia ja sitten tämä puhuu mulle ja tota, silmä on kiva katsella ja muuta. Niin tota, ei mitään, hyvää viikonloppua teille, nauttikaa elämästä, purkakaa omia traumajanne. Mulla on edelleenkin mun kanavalla on se yksi traumapurkuvideo, missä mä tota, opetan sen prosessin, mitä voi myös purkaa niitä omia traumoja. Siinä tuodaan niitä vähän pintaa, mutta mun pitäisi varmaan tehdä joku tämmöinen, missä sitten mennään entisiin elämiin, koska mulla ei nyt ole sellaista, mikä olisi niin pitkälle. Se voi siinäkin avautua ehkä jollain siinä niitä traumoja, mutta tota, ja kuunnelkaa itseänne. Menette vaan hiljaisuuteen ja fiilistelette energiaa. Jos on jotain ongelmia elämässä, niin menette niihin ja mietitte, mistä ne on alun perin lähtenyt. Koska mä oon ollut tämmönen? Mä oon ollut lapsena jo. Okei, no sitten luultavasti menee vähän pitemmälle sitten. Jos lapsena ei ole tapahtunut mitään, se menee oikein. Tai se, mitä elämässä toistuu kauat, niin ne on tota asioita, niin kuin mulla on esimerkiksi toistunut toi koko ajan toi pelko juttu. Huomiot, no ristiöitä, pelottaa. Niin ne, tai vaikka on esimerkiksi, että sattuu aina menee väkivaltaiseen suhteeseen. Niin, että on nyt kolmas eksä ja sekin hakkas. Niin tota on se, että se johtuu siitä, että
se kaava toistuu, se tulee pintaan niin kauan, että se käsitellään. Mikä se tunne siellä on? Okei, mä ajattelen, että mä en ole tarpeeksi hyvä. Okei, mä ajattelen, että mä oon alempiarvoinen kuin ne miehet. Mä annan niiden kohdella mua, miten mä haluan ja kun miten ne haluaa, koska mä ajattelen, että mä saan sillä tavalla hyväksyntää, koska mä en koe olevani tarpeeksi hyvä, joka johtuu siihen, että ensin elämässä esimerkiksi oli näin, että mä olin jo kuoria tai huora tai muuta. Että tällaisia saattaa olla ja käykää niitä läpi. Ja sitten on tietysti erilaisia, tässä ajassa on moni on erilaisia näitä energiahoitajia ja henkilöitä, jotka osaa katsoa entisiä elämiä. Suosittelen Krista Karinaa. Ja itse asiassa mun piti häneltä ottaa tämmönen, mulla on ehkä otankin jossain vaiheessa muuten. Mä oon siihen niinku, on ylimääräistä rahaa, niin mä ajattelin, että mä laitan siihen nytten. On tässä muutaman kuukauden pitänyt jo häneltä katsoa. Hänellä on kaiken maailman tämmösiä, oliko häneltä täällä jossain se Horizon Servicestä, jos näkyy. Menee katsomuksiin. Hänellä on todella paljon hyvää palautetta, myös on saanut todella hyvin palautetta. Meidän edelleen katselmustunti, sitten on rinnakkaistodellisuuden katselmus, nämä on niin kuin tämmöisiä tunneja, että on täällä. Meidän elämien puhdistus, 1,5 tuntia vielä 3 tuntia. Eli siinä tehdään tuommoinen, siinä kanavan, niin meidän elämää tehdään puhdistus. Joo, käykää tsiikaa, täällä on tosiaan toi, että näitä on täällä erilaisia. Eli, no mä näytän tosta nyt vaan suoraan sitten Instagramiin. Tuoda pää tähän lähelle, tää tosta tarkentaa. No. Anyways, pistätte tonne hakuun Krista Koolla ja sitten Karina C:llä, niin Krista Karina, niin se löytyy tommonen kaunis nuori blondinainen. Ja hän on, älkää antako ulkona hämätä myöskään, hän on selvästi niin kuin aikansa edellä niin sanotusti, ja hän on saanut myös muilta näkijöiltä semmoista palautetta, että hän on todella niin kuin vahva näkijä ja muuta. Ja jos resonoi, niin resonoi tietysti, mutta mulle ainakin resonoi vahvasti, ja aion jossain vaiheessa ottaa ehkä sieltä sitä okei, jotain lisää, ehkä tuohon samaan elämään liittyen, ehkä jonkin toiseen elämään, tai sitten näitä avaruuselämiä, niistä olisi mielenkiintoista saada informaatiota myös. Musta tuntuu, että hänen energiat oli tuossa jotenkin ollut läsnä myös tuossa, kun mä näin, että niin kuin jossain unessa oli, että meillä oli unessa joku diili tai jotain, että ehkä se on sitten, siellä on sitten energiat liikkuu jännästi. Anyways, joo, jäin tässä höpöttele tähän näköjään. Hei, nähdään tulevilla videoilla, kanavaan saa tilata ja tsekatkaa SKL-kaupasta tuotteita ja tsekatkaa Krista Karina ja kyllä te tiedätte, jakakaa video eteenpäin, jos se tuntuu ja niin edespäin. Se on morjesta.